Shimano DI2 sähköinen vaihteensiirto oireilee. Napeista ei tapahdu muuta kuin moottorit vähän pyörii, mutta vaihtaja ei liiku. Mistä on kyse ja miten tämä tilanne korjataan? Morjesta, morjesta. Shimano DI2 järjestelmässä on tällainen sisäänrakennettu suojausmoodi. Eli jos ajat vaikka kolarin tai sen vaihtaja saa kolhua, niin ikään kuin isompien vahinkojen välttämiseksi siinä on tämmöinen mekanismi, jolla sitten yritetään välttää se, että se moottori vääntäisi itteensä ihan niin kuin mahdotonta tehtävää vastaan tai vaikka vei sen ketjun sinne viimeiseltä rattaalta ylitte pinnojen väliin. Mä en ole itse tähän koskaan henkilökohtaisesti törmännyt sananmukaisesti tähän ilmiöön. Sen ainoan kerran, kun mä oon tämmöisen DI2-pyörän kunnolla kolaroinut, niin sillä pyörällä ei sinkommin ajettu, eli ei päästy todentamaan, että oliko tämä tapaus aktiivinen silloin vai ei. Mutta tässä kesällä niin kaveri oli menossa pyörällä tapahtumaan ja kas kummaa sitten, kun ottikin pyörän kuljetuksesta, niin takavaihtoja oli mykkä. Niin todennäköisesti siinäkin oli tästä nimenomaan kyse. Ja mulla on nyt tämä oma maantiepyöräni tässä jamassa. Mä kerron kohta, miten tämä on tähän päätynyt, mutta siis nappeja kun painaa, niin moottorit kyllä käy, eli virtaa pyörässä on, siitä ei ole kyse, vaan vaihtaja vaan ei tottele. Ja ohje, miten se tilanne nollataan tämmöisessä vehkeessä, on se, että pidetään tätä junction boxin nappia pohjassa yli 5 sekuntia, jolloin tuo punainen valo alkaa vilkkoa. Ja pyöritetään samalla kampia, niin takavaihtaja lähtee hakemaan vaihteita siirtämällä asentoa pykälältä toiselle, ensin toiseen suuntaan ja sitten kun se saa sen kiinni, niin sitten toiseen suuntaan. Ja kun vaihteet on käyty lävitse, niin pyörä palautuu takaisin normaalitilaan. Eli nyt kun me sitten käytetään vaihteita normaalisti täältä kahvoista, niin kaikki pelaa ihan niin kuin pitikin. Mikä on tietysti hieno homma, mutta me tultiin nyt samalla resetoineeksi tuo takavaihtaja. Eli jos meillä olisi jotain hienosäätöjä tehtyjä tai tämmöisiä, niin nekin häipy siinä samalla. Ja sitä paitsi, jos meillä on 12 pykäläinen DI2, niin siinä ei edes ole tuota kyseistä nappia, jolla me tämä operaatio tehtiin. Eli täytyy olla toinenkin keino, ja sellainen onkin, ja paljon yksinkertaisempi. Mäpäs otan ketjut ja takakiekon irti, niin mä näytän ihan tarkalleen, mitä tässä tapahtuu. No niin, eli nyt kun meillä on tämä vaihtaja tässä hyvin näkyvillä, niin voidaan simuloida kolaritilannetta. Eli tähän vaihtajaan kohdistuu iso voima täältä sivulta, jolloin tämä moottori ja tämä vipumekanismi, häkkimekanismi, erkanee toisistaan. Se tapahtuu tämmöisen ihan mekaanisen kytkimen avulla, mikä tässä on, että toi hakanen pomppasi tuolta tuon pyörän kolosta. Eli se ei ole sinänsä mikään elektroninen mekanismi, vaan ihan mekaaninen. Se antaa periksi tavallaan tuosta kohtaa, se on semmoinen varaventtiili, jotta ei paikat vääntyisi. Eli nimestään huolimatta, vaikka sitä crash modeksi kutsutaan, niin tähän tilanteeseen tämä pyörä saattaa päätyä monestakin eri syistä. Esimerkiksi sä jätät pyörän seisomaan itsekseen ja se kaatuukin itsestään voimasiirron puolelle, niin sanotusti kalliille puolelle, johon pyörä ei koskaan saa edes laittaa kyljelleen maahan. Juuri tämmöisistä syistä, että sieltä äkkiä tulee niin kuin jotain ongelmia kuljetuksessa, jos viet pyörää johonkin, saattaa kolhasta joko siinä pakatessa tai sitten siinä, kun sä pistät pyöriä vierekkäin tai jotain telineeseen esimerkiksi. Tai sitten ihan vaan ajaessa. Tiedän tapauksia, että tämä on tullut vastaan semmoisessa, että on ollut tiessä joku iso reikä, mihinkä sä oot ajanut, niin se voimansiirto on hytkähtänyt, saanut sen verran ison impaktin, että tämä crash mode onkin mennyt päälle. Jos nyt katsotaan, mitä tapahtuu, kun me laitetaan täältä tämä sama moodi päälle, siis kun äsken. Otetaan 5 sekuntia, punainen valo alkaa vilkkua. Nyt ei tietysti tarvitse pyörittää kampiakaan, koska ei ole ketjua, niin se vaihtaja vaan lähtee hakemaan seuraavia pykäliä ja etsimään sitä asentoa, koska se pomppaa sitten tuohon kolonsa takaisin toi, mistä se antoi periksi. Ja koska tämä toimii näin, niin me voidaan tehdä tämä homma ilman tätä vaihtajan resetointiakin. Eli ihan mekaanisesti. Jos se tuntuu, että se vaihtaja ei tottele, simuloidaan tähän taas uusi kolaritilanne. Mekaniikka ja sähköinen puoli on erilainen toisistaan. Niin otetaan ja mennään tänne vaan vaihtamaan niitä vaihteita. Toiseen suuntaan ja sitten toiseen suuntaan. Niin tuolla kohtaa se sitten pomppasi takaisin siihen kolonsa ja homma lähtee siitä toimimaan normaalisti. Eli DI2, tämä kolarisuojausmoodi, crash mode,
siihen ei sisällyttä, niin se onpaa mystiikkaa, sori vaan. Kiitos kun katsoit tämän videon, laita peukkuille, jos tykkäsit, että tästä oli hyötyä, että oli mielenkiintoista tietoa, ja nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Semmoinen tarkennus toki vielä, että jos sä oikeasti ajat sillä pyörällä kolarin tai kolhit sitä, niin pitää tietysti ensin varmistaa, että kaikki on kunnossa, jotta voidaan suorittaa tämä toimenpide. Koska tässä nyt oletetaan, että sä oot tsekannut sen, korvake on suorassa, vaihtaja mekaanisesti on ehjä, niin sitten tämä voidaan palauttaa tilanne tällä konstilla.